Juokseeko hän vielä meitä vastaan, kun tuhlaaja näkee alkaan? Lausuuko hän vielä syytettylle? Armahdetaan antaako hän puhtaat vaatteet ylle, kun syntinen tulee itkien? Sama vanha ristinpuu kaiken ylle kaareutuu, risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkimmekin häviää, risti vain jäljellä. Tietääkö hän? Pyritään pitämään semmoiset kompaktit, lyhyet, ytimekkäät puheenvuorot. Joo, 15 vuotta ja nyt on juhlapäivä. Mietin, että mitä tällaisena juhlapäivänä oikein voisi sanoa ja onnitella Radio Deiitä. Ja katsoin tämän päivän Raamatun tekstejä. Tänäänhän on nimittäin tuomiosunnuntai. Kirkkovuoden viimeinen sunnuntai ja ensi viikon loppuna sunnuntaina alkaa sitten adventin odotus ja ilon aika. Tämän päivän tekstit on sellaisia vähän, voisiko sanoa, puhuttelevampia kuin monesti muulloin. Puhutaan sellaisesta todellisuudesta, jonka me ihmiset kovin helposti unohdamme. Että on tuomio ja kuitenkin on anteeksi antamus ja ilo. Tavalla ääntä, joka eteenpäin menee. Mutta ihan tähän viralliseen puoleen onnittelut 15-vuotiaalle. Kaikki teistä, jotka tuntee jonkun 15-vuotiaan, tietää, että he ovat äärettömän aktiivisia ja ajan hermolla eläviä. Olen ollut 50-leirejä vetämässä tuolla Espanjassa ja tiedän, että 15-vuotias keksii kaiken, mitä keksittävissä on, ja vähän vielä enemmänkin. Ja Radio Day 15-vuotiaana täynnä dynamiikkaa, luovuutta ja sellaista elämän sykettä ja ajanhermolla olemista on erittäin hyvä kuva siitä, että palvelette tänä aikana ja tämän ajan keskellä sillä armoituksella, joka teillä on. 15-vuotiaalle kaverit ovat tärkeitä. Ne on enemmän joskus kuin mikään muu ja sen takia minusta on todella hyvä, että te olette valinneet hyviä kavereita. Ellut-kirkkoja, helluntai-kirkkoja, vapaa-kirkko ja monia muita hyviä ystäviä, joilla on erittäin hyvät elämäntavat ja ovat luotettavia ystäviä siinä. Ja 15-vuotias ei aina ihan kaikkia tiedä, niin kaverit kyllä tietävät ja neuvovat.
Ja kolmas asia, joka nousee, on se, että 15-vuotiaalle kaiken takana kuitenkin vanhemmat ovat kaikkein tärkeimpiä. Ja teidän kohdalla näen, että tuo lause, joka nousee Radio Daystä, kristityt yhdessä, pitää sisällään sellaisen salaisuuden, mitä tämä aika erityisesti tarvitsee. Ja löysin sellaisen tarinan, kaikki jotka tuntevat minut, en ole mikään tarinasetä enkä tätikään, mutta rakastan tarinoita ja kertomuksia. Ja oliko Radio Dayssä tai jossakin muussa joskus sellainen iskulause kuin pintaa syvemmälle, niin tämän tekstin nimi on katsottava pintaa syvemmälle. Tämä on tosi tarina baseball-ammattilaisen Matt Whitein elämästä. Hänellä oli täti, jolla oli vuosien ajan vaikeuksia saada rahat riittämään 20 hehtaarin tilalla, missä hän asui. Kun tädin terveys alkoi heiketä, hän joutui myymään tilansa maksaakseen hoitokulunsa. Ystävällisenä eleenä tämä ammattilaispelaaja osti maan tädiltään sen hinnaksi arvioidulla $50 000. Tutkiessaan maaperää talon rakentamista varten hän löysi erikoisia kivikerrostumia. Matt alkasi geologin, joka tutki maan ja ilmoitti Matille, että kivellä olisi kaupallista arvoa patio- ja maisemointikivenä, että sitä voitaisiin myydä $100 tonnilta. Arvion mukaan kiveä oli yhteensä noin 24 miljoonaa tonnia. Pinta-alan mukaan arvioiden maatilan hinta oli $50 000. Pinnan alla piilossa olleiden kivikerrostumien ansiosta paikka oli kuitenkin yli $2 miljardin arvoinen. Ja se, että me nähdään kristillinen radioasema vain pinnalta, kertoo se vain, että tämä on inhimillinen ajattelutapa, mutta on toisenlainen ajattelutapa, joka katsoo pinnan alle. Ja kun Jeesus katsoi ihmisiä ja ihmisjoukkoja, hän katsoi pinnan alle, ja Matteuksen evankeliumissa sanotaan, kun hän näki väkijoukot, hänet valtasi sääli, sillä ihmiset olivat näännyksissä ja heitteillä kuin lammaslauma, joilla ei ole painetta. Ja oikein sydämen lämpöiset onnittelut 15-vuotiaalle Radio Daylle paikallistoimitukselle. Täällä psalmissa sanotaan näin: katsokaa kuinka hyvää ja suloista on, kun veljekset sovussa asuvat. Sillä sinne Herra on säätänyt siunauksen. Radiotyön yksi merkittävä rooli on, ja Radio Dayn merkittävä rooli on juuri tämän yhteyden kehittämistä ja lujittamista ja vahvistamista. Tämän radion kautta mehän pääsemme toistemme tilaisuuksiin. Minä olen kuullut monet hyvät saarnat luterilaisesta kirkosta ja helluntai-kirkosta ja eri herätysliikkeistä ja iloinut siitä sanomasta. Ja varmaan sinäkin. Ja näin me olemme oppineet tuntemaan toisiamme, ja tämä veljellinenkin yhteys on kehittynyt, ja siinä Radio Day on ollut merkittävässä asemassa. Muistan, koska olen nyt tässä työntekijäkunnassa vanhin, niin pieni muistelu. Vuonna 1979, siis kohta 40 vuotta sitten, järjestimme täällä suuret kesäjuhlat elämään ja iloon. Ja meillä oli huomattavia puhujia tässä meidän juhlilla, omien puhujien lisäksi. Oli piispa Yrjö Sarjola ja Niino Ylivainio. Ja siinä piispa Yrjö Sarjola teki aloitteen, että tästä hän vie terveiset piispainkokoukseen, että aloitamme neuvottelut vapaiden suuntien kanssa. Ja ne ovat jatkuneet näihin päiviin asti. Silloinhan muuten tämä paikallistason yhteyshän oli meillä sillä, että me oli helluntai-seurakunnassa yhteinen hautausmaa ja luterilaisten kanssa sanottiin päivää. Siinä se on. Mutta kun tänä päivänä voidaan sanoa, niin katsokaa kuinka suloista on kuin veljekset. Voidaan sanoa, että me olemme veljiä keskenämme. Tunnemme toisiamme, arvostamme toisiamme, kunnioitamme toistemme työtä. Ja niin kuin Matti Kari sanoi, emme halua puhua pahaa toinen toisistamme. Voimme arvioida. Tai tietysti englantilainen kirjoituskone, kun yksi veli lähetti kirjeen seurakunnalle, siinä luki, että kun sana sanoi, että kärsikää toinen toista, niin siinähän luki ilman ääpilkkuja, että karsikaa toinen toista. Se kyky meillä on. Eli sitten kun tuli Radio Dayn synnyttämisen aika, 2001, maaperä oli hyvin otollinen, kypsä.
Eli me heti löimme, voi sanoa, että Jussi Peltopiri, Martti Kallionpää, minä, siinä oli Matti Karikin hyvällä tällaisella innoittavalla näkökulmallaan mukana, ja syntyi tähän otolliseen maaperään tämä hanke. Ja nyt 15 vuoden jälkeen voidaan sanoa, että se on rakentanut kristittyjen yhteyttä. Lohduttavaa sanomaa vielä. Mä olen tuolla laitoskäynnillä aina nähnyt sen, että kun ihmiset kuuntelee radiodeita, kuinka paljon he saavat sieltä siunausta, rohkaisua, lohdutusta moniin sellaisiin elämäntilanteisiin, jotka on tosi joskus tulleet yllättäen. Muun muassa minä viime vuonna syksyllä, kun sain tämän syöpädiagnoosin, niin oli siellä magneettiputkessa. Niin ne sitten laittoi mut sinne putkeen kuvattavaksi, niin kysyi, että mikä kanava? No mä sanoin, että pannaan se Dei, kun se on niin tuttu. Ja siellä mä sitten 40 minuuttia olin Dein hyvällä avustuksella. Kiittelin Herraa. Muuten olen saanut kyllä jo puhtaat paperit, tähän sekin on voitettu kannu. Eli rakkaat ystävät, siunaamme Deitä. Minä toin rahaa teille. Mä nyt tässä, mutta tilin kautta, että pankaa sinne kahvikassaan sitten, kun vierailta kestitette. No niin, siunaa. Kiitos rakkaat ystävät, näistä voi sanoa. Monet muutkin yhteistyökumppanit, jotka on aloitellut, voi sanoa mun kanssa asiakkaina, ovat näiden 15 vuoden aikana muuttuneet ystäviksi. Kun koittaa pyhä hiljaisuus, ajatukset hengähtää.
minulta saa. Tunnen suloisuuden sen, kosketuksen Jumalan tuulien, lupauksen herätyksen, ajan päivien. Kuulen äänen Jumalan, meitä luokseen kutsuvan, mä tahdon löytää tien luokse enkelteen. En tahdo enää vain katsella, en tahdo sinusta seurata, kun näen Jumalan toimivan koskettavan. En tahdo enää vain katsella, en tahdo sinusta seurata, kun näen Jumalan toimivan koskettavan. Tunnen rakkauden sen. Kuoleva viikuna uudelleen istui. Muistatko kuinka se persui, se kasvoi niin. Silloin se luopui, Jumalan suunnitelmiin. Villojen mielelle maansa kuulutettiin. Aika rientää ja kello käy. Vuodet nää taakse jää. Ei vain näy hedelmää, ei vain näy. Kohta kylmensä, kohta mennyttä on kesästä. Kuhvilla viikuna nikointialla kasvuu. Vähän on annettu aikaa sen kokoistaa. Vielä on mahdollisuus edessä aamuus. Aamuisen päivän kun viikunan kypsyä saa. Aika rientää ja kello käy. Vuodet nää taakse jää. Ei vain näy hedelmää, ei vain näy. Kohta kylmensä, kohta mennyttä on kesätä. Lying in the chapel, the tears I shed were tears of joy. I know the meaning of contentment. Now I'm happy with the Lord. Just a plain and simple child.
Viimeisin voimin taas ennenksikään ilta laskeutuu kaupunkiin. Viimeisin voimin taas ennenksikään olen kulkenut uusiin. Viimeisin voimin taas luokseesi tuon päivä jokaisen askeleen. Viimeisin voimin taas luokseesi tuon. Tiedän ihmisen. Helsingissä esillä on ollut paljon haastatteluja ja ohjelmia täältä. Ja sitten muutenkin on keskustelu siitä, että tämä on kukaan niitä ainoita vevykeitä, missä vielä kunnon arvot on kunniassa. Jos miettii Helsingissä, niin tilanne on aika paljon toinen, kun siitä jotakin tietää, kun olet sillä pappina. Et siinä mielessä ollaan onnellisella maaperällä tällä hetkellä. Radiosta sen verran, että radion kuolemasta on puhuttu jo vuosikausia, mutta puheet siitä on hyvin ennenaikaisia. Radio voi aivan hyvin. Vuodesta 1985 on tutkittu ja aina on sama juttu, että noin 4 miljoonaa ihmistä kuuntelee noin 3 tuntia päivässä radioita ja se on niin kuolleen sydänkäyrä, se on näin pysynyt, ei ole noussut eikä laskenut. mutta se on paljon, noin 4 miljoonaa ihmistä 3 tuntia päivässä. Ja mikä mukavinta meissä, se uskollisuus on vielä suurempaa, koska meidän kanava on tutkitusti ollut vaikeimmin korvattava, kuunneltava niille, jotka sitä kuuntelee. Että se on noin 3,5 tuntia, mitä meidän kuulijat sitä kuuntelee. Että ei ole ihan mistään pikkujutusta kysymys. Me saatiin viestintäministeriöltä virallinen status, että olemme nyt valtakunnallinen radiokanava 12 muun kanavan joukossa.
autuas lapsilla on. Ei kukaan toinen, ei kukaan toinen mua niin rakastaa voi, vain yksin Jeesus ristin puulla teki sen, on armahdettu synneistäni Golgatan veren voima me julistaa saamme, siinä perustus varma, horjumaton Golgatan veren voima me julistaa saamme, siinä perustus varma, horjumaton. Ei kukaan toinen, ei kukaan toinen mua niin rakastaa voi, vain yksin Jeesus ristin puulla teki sen, on armahdettu synneistäni Golgatan veren voima me julistaa saamme, siinä perustus varma, horjumaton Golgatan veren voima me julistaa saamme, siinä perustus varma, horjumaton, siinä perustus varma, oi jos kaikki tietäisi, jos tietäisi, oi jos kaikki tietäisi, jos tietäisi, oi jos kaikki tietäisi, kaikki tietäisi, ken Jeesus on. Oi jos kaikki tietäisi, jos tietäisi, oi jos kaikki tietäisi, jos tietäisi, oi jos kaikki tietäisi, kaikki tietäisi, ken Jeesus on. Hän on aamutähti kirkas, Laakson lilja suloisin. Hän on pelkkää suloisuutta, tuhansista kaunein. Oi jos kaikki tietäisi, jos tietäisi, oi jos kaikki tietäisi, jos tietäisi, oi jos kaikki tietäisi, kaikki tietäisi, ken Jeesus on. Oi jos kaikki tietäisi, jos tietäisi, oi jos kaikki tietäisi, jos tietäisi.